Karja Saila on syytettynä siitä, että on tuotu esiin se, miltä sikojen tuotanto Suomessa näyttää. Mitä vittua mä tehdään? Mulla on henkilökohtaisesti ihan se sama istutusmäärä omenahotellissa vai putkassa. Täällä eläinteollisuudessa kuolee vuosittain yli 85 miljoonaa maaeläintä. Ei vittu mikään ei niin kuin vaan muutu. Tässä on mun isosisko Mai. Se oli mun suurin idoli. 2617. Ai mulla? Joo. Valitaan ton mukaan! Tai jotenkin, että se on aina silleen, että mä ajattelen enemmän silleen, että mä toivoisin, että me niinku tavallaan tehtäisiin yhdessä. Ja mun mielestä sä et ole ajatellut silleen. Monta vuotta tämä on nyt on tehty? 7 vuotta. Mä en halua tehdä tätä enää. Musta tuntuu vähän niin kuin epäreilulta, että mun pitäisi nyt edustaa tässä jotain sellaista järjestelmää, jota vastaan niin kuin toimitaan. Eläimet on totta ja se väkivalta on totta. Musta tuntuu, että mä en pysty vaan niinku olemaan siinä mukana. Minkälainen aktivisti on, jos ei pysty toimimaan? Ja jos mä en ole aktivisti, niin mitä mä sit oon?